Mä olin nyt niin innostunut tuosta lukea vaihtari päiväkirjaa, niin mä jatkan nyt niin kuin samoilla silmillä tästä. Hei, tervetuloa taas kuuntelemaan tätä mun vaihtaripäiväkirjaa. Nyt ollaan tässä päivä 9, 14 päivä 8, 10 vuotta sitten, 2012. Throwback. Sanotaanko tuot sanotaan enää? No en tiedä, mutta jatketaanpas. Mä vähän innostuin niin paljon tuosta äskeisestä, että tietämään, että miten tää nyt sit jatkuu, niin ajattelin, että kuvataanpas heti sitten jatkoa. Ja siis luetaan jatkoa. Siksi mä näitä kuvan, että mä saan itse näitä kanssa lukea. Ehkä tää on jotain myös viihdyttää ennenkin vaan, tai jotain vinkkejä sit jo siitä, vaikka suunnittelee vaihtoon lähtemistä tai muuten vaan matkailuun vaikka. Elikkä päivä 9. 9. päivä Amerikan maassa. Hemmottelua ja hammaslääkäreitä. Mulla on tällaisia kivoja tarroja myös aina näissä jossain. En tiedä mistä nää tarrat on, mutta on my dentist visit. Tänään oli taas teatterikerhoa. Siellä oli hauskaa. Tutustuin taas uusiin tyyppeihin. Siellä oli pari gymnastics-tyttöä, jotka opetti mulle kaikenlaista yms. Lounastauolla käytiin ostaa quesadillat. Interesting. Mut sit teatterin jälkeen mentiin hostveljen hammaslääkäriin. Sit kun se oli ohi, käytiin kotoon äkkiä. Päivän kohokohta koitti. Seuraavaksi manikyyri ja pedikyyri. Oikeesti. Se oli siistiä ja ihanan rentouttavaa. Mulla on nyt tällaiset Barbie pinkit kynnet. Nyt mulla on tällaiset glittery kynnet. Täällä on yleisempää, että kynnet on cool, kuin että ois meikkiä TMS. Iltapäivän hengailin kotona. Illemmalla menin äitin kanssa kauppaa. Se oli hauskaa. Ostin Wonka-karkkeja, eli Willy Wonka, jotain Willy Wonka-karkkeja. Kotimatkalla autossa tuli soitto äidille, että mie voin tulla huomenna näyttää agroopelle, mitä osaan ja jotain. Syötiin dinner joskus 9:00 ja loppuillan hengailin host-siskon kaa plus välillä host-äidin kaa. Näytin Fasest, millaisia ihmisiä meillä päin on. Esim. Oh my god. Mä en voi sanoa tätä loppuun. Okei, mä sanon tän. Olkaa arvollisia jopa. Mä oon 16. Näytin Fasest, millaisia ihmisiä meillä päin on. Esim. Miltä näyttää paha tyttö. Meidän hyvä tyttö ois suunnilleen sama kuin näin paha. Sit taas tällä hauskaa, kyllä. XOXO Reetta. Toivottavasti kukaan ei nyt ota realistisesti, todellisesti mitenkään näitä tämmöisiä hyvä ja paha, tämmöisiä kritiikkiä varsinkin tyttöihmisistä, niin oletetuista, niin voidaan nyt koittaa kaikki antaa anteeksi tälle pikkuselle 16-vuotiaalle. Sä oot just hyvä tollasena kuin se olet. Jos jotain on opittu, niin se. Muista se. Okei, luetaan vielä seuraava päivä. Tää on nyt kyllä vähän pitkä video, mutta eikä se haittaa kai joku. Okei, no niin. Jatketaan tässä nyt sitten saman tien tää. Eli päivä 10, keskiviikko, 15. päivä elokuuta, 10 vuotta sitten, 2012. Let's throw it back and catch it in the nykypäivä. Agro ja uusia tuttuja. Okei, mikä toi viimeinen? No mut hei, throwback. Pitäisköhän näitä alkaa lataa niin kuin torstaisin, niin taas niin kuin sillä throwback Thursday. Tänään on muuten torstai. Okei. Päivä 10. Agro ja uusia tuttuja. Aamulla mentiin taas teatterikerho juttuun, siellä oli kivaa. Sen jälkeen host-sisko tuli hakemaan meidät ja mentiin kotiin siivoo äitin synttäreitä varten, jotka on sunnuntaina. Tänään taitaa olla keskiviikko. Perjantain tulee osavieraista, joten nukkumisjärjestelytkin menee vähän uusiksi. Iltapäivällä mulla oli tapaaminen agroopen kanssa. Olin vissiin ihan hyvä. Pääsin normiryhmään ja sit meen kisoihin soolona, eli mulla on 2 tuntia viikossa agroa, joista toinen on pelkästään mulle. Myöhemmin kotona tapasin yhden tuttava perheen isän ja vanhimman pojan, joka tulee olemaan myös Baker High seniorina. Käytiin pyörillä kaupassa host-veljen kanssa ostaa maitoa. Sitten kun tultiin kotiin, siellä oli loputkin tästä tuttava perheestä. Ne lapset oli tosi söpöi, sekoilin niiden kanssa jotain pihalla. Sitten juttelin paremmin sille mun ikäiselle pojalle. Se tekee palomiehenä töitä ja aikoo liittyä armeijaan, mutta käy vielä high schoolin loppuun. Se oli hauska perhe. Siinä perheessä oli isä, äiti, tää isoveli
kolme pienempää veljeä ja sitten serkku tyttö. Katsottiin leffoi, syötiin pizzaa, juteltiin, puhuttiin XOXO Brenda. Jaksanko mä lukea nämä kaikki tässä vaiheessa? Voin kertoa muuten tässä vaiheessa jo, että jos jaksan, niin tää loppuu aika silleen dramaattisesti, jos voin sen sanoa. Mut hei, katsotaan jaksaks myös lukea tätä kokonaan. Mut jos jaksan, niin toivottavasti tää on joskus jollekin hyvä iltasatu. Eihän muuta, että morjesta vai. Mitä mä sanoin viimeksi? Hyvin menee, mutta menkää. Seuraavaksi palaillaan sitten päivän 11 päivän merkeissä johonkin, joka liittyy sitten ainakin monen ihmisen nimi täällä on mainittu, että mitähän mä nyt sitten tälle asialle teen. Nyt tässä semmoiselle vähän niinku tyypilliselle, semmoiselle niinku rennolle päivälle, mutta eihän siitä vielä tiedä. No, hei hei! Kiitos tosi paljon, että olette katsoneet näitä päiväkirjavideoita. Näitä on ihan hauska tehdä. Toivottavasti tykkäät kattoo myös, niin voisi tehdä vaikka lisää. Nyt mun pitää varmaan käydä nukkumaan, kun on kuitenkin pyjamabileet. No ei, kiitos oikeesti, että oot kattonut. Jaksanut kuunnella mun höpinöitä. Palataan nyt sitten. Moikka!